Ryskänen. No? Mikä sä olisit, jos susta ei olisi tullut IGL? Mä varmaan raastasin vieläkin juustoa yhden pizzeria kellarissa. Mitä? En. Explain. Meni tettiin siis aikoinaan yhteen pizzeriaan. Ja sit siellä mun työtehtävä oli semmoista helvetin isosta juustokiekosta raastaa juustoa kellarissa. Juustoraastetta siis. Toi on nyt ihan pieksamaa hommia jotenkin. Kuulostaa vähän. Mä veikkaan, että aika monessa pizzeriassa on sama, että voi säästää. Mutta on kiva, että meikästä kouluttautui Suomen paras IGL. IGL-koulussa. Joo, no, mä oon itse oppinut kylläkin. Kyllä mä muistaakseni 4-vuotiaana sanoin jo ekan kerran, että musta tulee isona IGL. Sama kuin mitä Allu sanoi viime kesänä ekaan kerran. Mm-hmm. Vedellä ympäri ämpäri joka suuntaan. Mitä muut on tehnyt tettipäivinään? Mä olin mikä toi oli? Semmoinen paikallinen elektroniikkaliike. Mä olin siellä niinku sen tetin. Mun mielestä mä en vittu tehnyt mitään. Ei, niinku, kukaan ei sanonut mulle mitään, mitä piti tehdä. Jotain mä tulostelin jotain valmiita kuittipohjia sillä, että siihen tuli aina valkoinen paperi ja keltainen paperi. Ja sitten laitoin niitä niinku tulostimesta päällekkäin. Niinku, joka toinen valkoinen, joka toinen keltainen. Aivan. Se on aina mitä muistin, mä tein siihen. Kuulostaa täydelliseltä. Kuulostaa vähän jotenkin tutulta. Mulki oli tetissä jotenkin aika tommosia niin kuin aivot vapaalle hommia. Mä muistan, mä oon käyttänyt semmoista frankkeerauskonetta kirjekuoriin, painanut leimoja. Frankenstein-konetta. Joo, sama monsteri. Ei kun se on semmoinen siis, millä laitetaan, että on maksettu postimaksu. Mä oon miettinyt, että sulla on joku lobotomia varmaan tehty joskus. Akkurate. Sori. Ei mitään, se on totuus. Mut siis en mitään kauhean sellaista niinku diippiä päässyt tekemään. Mut molempien vanhempien työpaikoilla ollut tetissä toimistohommissa. Mut eikö kuulosta aika kivalle duunille, että ei oo paljon vastuuta? No tavallaan. Ei se kyllä se mun mielestä oli niinku, sit se päivähän on tosi pitkä, jos et se tee mitään. Totta. Itekin tohon aikaan taistelin aika paljon sitä vastaan, että kuluisi aika nopeammin. Sitä oli työn tekeminen. Ja siihen aikaan eloi sälypuhelimia. Ei ollut mitään tekemistä, kun oli tylsää. Muuta kuin töitä. Ei ole mitään tekemistä muuta kuin töitä töissä. Hirviä. Ei vaan samaistun kyllä. Ymmärrän, mitä tarkoitatte. Missä pizza oli tetissä? Kun mä isä on tehtaalla, niin mä olin siellä ekan tetiin. Ja sitten tokan tetiin olin semmoisessa kiinteistöhuoltofirmassa. Se oli niinku keväällä, niin sitten jotain talven vaurioita käytiin eri kiinteistöstä hoitelemassa. Se oli kyllä ihan kiva sinänsä olla mukana niinku oikeassa töissä. Ja samoisella tehtaalla ne pisti kaikkiin pikkutöihin kasailemaan jotakin. Ja silleen olen niinku hyödyksi, niin se oli ihan hyvä. Et ne oli mun mielestä sisäistänyt ihan hyvin ton, että niinku sai tutustua oikeasti erilaisiin työtehtäviin. Aivan. Et ehkä olin onnekas. Joo, musta tuntuu ainakin, että sillä onnekas, jos on saanut jotain niinku järkevää tekemistä. Sitten näin Hesarista jonkun artikkelin, missä oli haastateltu tai tehty jotain pikkututkimusta, että kolmasosa niin kuin 15-vuotiaista on pettyneet siihen tettiin. Yeah. Aika iso brossa sillai siihen, että se onkin ihan paskaa se tetti. Jep. No kyllä. Oliko se perusteltu, että mihin ne pettyy niin kuin niissä tettipaikoissa? Siellä ei ollut sanonut tähän tarpeeksi niin kuin hommia, että ei ollut niin kuin riittänyt tehtäviä. Niin, käytännössä sama mitä itselläkin muistaa, että oli tylsää, tekemistä on liian vähän. Joo. Meikän eka kesätyöpaikka oli olla näyttelyvahtina sellaisessa näyttelyssä, jossa kävi maksimissaan 10 kävijää päivässä. Oho, kuulostaa. Se oli aika tylsää. Oli onneksi ei ollut 8 tunnin, vaan 6 tunnin päivät, mutta kyllä se meni aika hitaasti se aika ja piti vaan istua siinä niin kuin aulassa. Jee. Just semmoinen kunnon keksitty työpaikka. Mun mielestä siellä ei ole mitään näyttelyvahtia muuten. No sinänsä hyvä, että pääsee nuoret tekemään töitä tai silloin pääsi, mutta ja rahaa siis sain itse, mutta oli se niin kuin työpaikkana niin tylsää, että musta tuntuu, että se vaikutti niin kuin sitten useampaankin työpaikkaa sen jälkeen, kun tuli semmoinen ihme illuusio, että töissä oleminen on sitä, että miten saa niinku ajan kulumaan mahdollisimman nopea ihan pienillä jutuilla. Esimerkiksi kun mä olin leipomossa töissä, mä mietin tosi tarkkaan sitä, että milloin pidän tauon tänään tai miten pitkään jaksaa tehdä töitä vaikka aamusta ennen kuin pitää ekan tauon, jotta sitten on vähemmän aikaa niin kuin töitä jäljellä, mikä kuulostaa jotenkin tosi erilaiselta, mitä työelämä nykyään on tai sitten ollut sellaisessa paikoissa, missä oikeasti joutuu keskittyä hommia. Aika kuluu itsestään nopeammin. Niin, niin. Et se on vähän niin kuin muuttunut, ei määrittänyt lopun jaksi, vai? Ei. Joo. No ihan kiva. Mulla tästä lähettä, mutta mä oon niinku kuullut, kautta muista ehkä nähnyt joku otsikon siitä, että ekat työkokemukset ja työpaikat määrittää tosi paljon sitä, kuinka niinku suhtautuu töihin ja työntekoon. Mm. No kun mulla on molemmat vanhemmat ollut yrittäjiä, niin mä oon niinku sillä lapsena ja junnannut paljon niiden niinku firmoissa, niin sit sitä tavallaan ehkä itsekään ei osannut ajatella sillä niinku normityöksi. Aivan. Sillä samalla lailla tai työkokemukseksi, että se on kumminkin perhepiirissä ollut. Mm. Mutta sitten kun oli ekaa kertaa ei porukoilla töissä, niin mä lähdin siis Espanjaan puhelinmyyjäksi. Oh. Se oli ihan niinku hirveet paskaa sellaista, niinku soitetaan jotenkin niinku yrittäjille, yritetään myydä niille jotain internetnäkyvyyttä. Ja sitten siellä ihan vähän valehdellaan, että joo, tämä parantaa jotain Google-näkyvyyttä, mikä ei pitänyt paikkaansa.
ei liittynyt mitenkään Googleen. Whoops. Kova. Algoritmigeimi on ollut vahva silloinkin. Joo, ja sitten siis mä muistan, että nekin oli siis 6 tunnin työpäiviä ja puolesvälissä oli joku tauko ainakin, mutta kyllä ne oli hitaita ne 3 tuntia odotella. Plus sitten se oli semmoinen, että se oli niinku provikkapalkka, mutta sitten se oli joku tosi pieni pohjapalkka, mutta se oli, että sillä pystyi Espanjassa maksaa vuokran ja juomaan niinku halpaa kaljaa ja syömään niinku ahtoleipiä. Niin sää riitti. Niin. Yeah. Porukat oli ottanut niinku eri aikoihin, siis se tuli ainakin tietyn väliin niinku jengiä, niin sitten joku sai potkut sillä, että ne ei saanut sitä pohjapalkkaa tavallaan sen niinku koeajan aikana tai jonkun niinku ennen ekaa kuukautta ne potkittiin pois. Oi saatan. Niin sitten kun ne potkittiin sieltä pois, niin hän sai jonkun niinku 20 euroa tieks palkkaa. Ja niillä oli kumminkin se vuokra maksettavana ja kaikkea. Vähän kyytiin, puhelin myi. Sitten siitä, kun näki kuinka paskasti muille kävi, niin tuli kokonaan sellainen pelko perseeseen, että tästä voi koskaan vaan joutua niin lähteä, eikä saa sitä rahaa, että se on käyttänyt turhaa aikaa tää ja kaikkea. Mm. Niin sitten se eka kuukausi, kun meni ja sai sen ekan pohjapalkan, niin sitten sieltä oikeasti firmasta lähti joku 30 ihmistä menee. Niin kuin kävi irtisanoo sillä jonos itsensä. Mm. Yeah. Sama pelko perseessä vai? No joo, no vähän se, että ne oli tehnyt niin kusisesti ja se työ oli niin kusista. Yeah. Ja ne oli ihan yllättynyt, että mitä tässä tapahtuu, että ilmeisesti aiemmin on tapahtunut ihan tällaista. Hyviä työnantajia. Joo. Mm-hmm. Mutta mä muistan, että sen jälkeen sit niinku seuraavissakin töissä on ajatellut hirveästi niinku pelko perseessä ollut, että mitä jos tästä potkitaan. Aivan. Että kyllä se mulla jäi yllättävän pitkäksi aikaa. Joo. Ja kai sitä yllättävän monessa työpaikassa vieläkin niinku tehdään varmaksi työntekijälle se, että se tiedostaa, että se on niinku vaihdettavissa, jos se ei ole riittävän hyvä tai silleen. Armoton maailman väliin. Niin. Ei ole kyllä tavallaan kiva, tai ei ainakaan kasvata omaa motivaatioa sellainen, vaikka sen tarkoitus ehkä onkin silleen, että hei, tee nyt parhaasta tai muuten. Itsellä tulee semmoinen vähän niin kuin vastareaktio enemmänkin jo pelkästään tuosta ajatuksesta. Jos ei tunnu siltä, että mua arvostetaan, vaikka mä olisinkin periaatteessa korvattavissa, niin ei kyllä ehkä tee mieli antaa kaikkeaan siihen hommaan. Mm-hmm. Ihan kiva, että et joudu olemaan enää tuommoisen pelon alla. Niin, mutta kyllä se niin kuin yllättävän pitkään sitten vaikutti tosiaan. Niin, niin, että se jäi päälle. Niin, että pääsi alan duuneihin tai kävi koulussa ja alan duunit sillä, että sai semmoisen niin kuin ehkä jonkinlaisen itsevarmuuden tähän työhön eri lailla. Aivan. Kun nehän on myös tämmöisiä random töitä tai sitten just niitä ekoitöitä. Lähdetään Hebrisonille pelaa. Plus sitten se siis, vaikka mun iskellä on semmoinen firma, missä on niinku käytettyä kuorma-autoja ja sitten kaikkea paljon niinku tämmöistä romurautaa sun muuta. Että sitten meillä oli kesätöinä tosi usein mun isoveljen kanssa, että me mentiin niinku keräämään sitä romurautaa niinku isoihin tällaisiin vaihtolavoihin ja sitten iskä myi sen niinku romurautana eteenpäin. Aivan. Mikä oli taas tuollaista niinku ihan sellaista sunnuntai-duunia, että se oli melko sama, että tehtiinkö sitä ja kuinka paljon. Ja, tai että jos sitä tehtiin viikko tai 2 tai 3 viikkoa kesässä, että siihen tuntui tärkeämpää se, että ei saa olla kesällä kotona ja nukkua pitkään. Niin, niin. Että on itseisarvo herätä tosi aikaisin ja mennä töihin vaikka työllä tavallaan ei ollut mun mielestä ihan hirveän iso arvo. Niin, niin. En mä muista, mitä se, kai se meillä jotain rahaa siitä maksoi, mutta siis tavallaan ei varmaan ollut sen niinku väärtti. Se meidän työpanos ei ollut sen niinku palkan arvosta varmasti, mutta se oli hänelle tärkeää, ettei olla koneella ja pelata yöitä koko kesää. Mm. Aivan. Niin, kyllä se oppi on ollut arvokasta tavallaan sitten. No ei, mä oon siis eri mieltä, että se on niinku... Mutta siis niinku hänen mielestään. Niin, hänen mielestään jotenkin. Niin, tai siis, tai vaan semmoinen NS-kuri, niin, semmoinen, että tullaan 8 töihin ja niin. Sit siellä ollaan, vaikka siellä ei ole mitään tekemistä siellä työpaikalla tai niin. Aika sekundaarista työtekemistä. Aivan, että sitten jälkeenpäin kun on ollut muissa hommissa, niin on oppinut vielä vähän niin kuin loppuun asti ton. Sammuttakaa moottorit, kämpperipoja. Me ollaan kämpperipoikia, tullaan teidän luo, okei. Maken järki. Joo, itsellä tuli mieleen nyt, kun mietittiin noita vanhoja duuneja, että sellainen juttu, mitä kaipaa niistä, esim. Varastoduunia, semmoinen leipomo, tehdasduunia ja muu, missä niinku ei hirveästi pitänyt ajatella. Mm. Ja varsinkin sitten, kun pääsi töistä, niin ei oikein voinut ajatella niitä, että mikä ei auttanut siihen seuraavaan työpäivään. Kyllä. Verrattuna nyt tähän luovaan työhön sitten, että pääsee töistä, niin jotenkin on semmoinen pienvire koko ajan päällä siitä, että pitääkö katsoa Redditistä vähän meemejä, tai jos katson pubkistriimiä, niin mitä mä voin oppia tästä, jotta saadaan parempaa pelausta tehtyä itse. Kyllä. Niin siis semmoinen, että kun pääsee töistä, niin semmoinen ei tullut läksyjä fiilis, mikä niinku koulussa oli se ihan vitun paras, että reppu vaan seinää ja itse koneelle tai sitten tekemään ihan mitä muuta tahansa, näkee kavereita. Kyllä. Niin se oli kyllä semmoinen, mitä välillä kaipaili. Itsellä on vähän sama fiilis, vaikka oli periaatteessa luovaa hommaa, niin silloin kun teki vaikka graafikkohommia, jotka oli niin kuin sellaista bulkigraffaa, mikä tuli saman tien ulos ja sitten unohdettiin tai pistettiin arkistoon, niin nyt voisi ampua päähän. Hehe. Saako ampua? Ammutaanko? Ammutaan vaan. Kahdesti osuttu, mutta ei suinkaan päähän. Mä en ymmärrä, miksei me osuttu. En mä tiedä. Ainakin mun eka kuti meni ihan vittu, vaikka tähtäin on. No en tiedä. Mäkään en ymmärrä, miksi ette ikinä osu.
Mä tavallaan ymmärrän tämän, mutta mä sitten jotenkin taas en samaistu siihen, etkään siitä, että on työ, mikä on niin kiinnostavaa, että se vähän niin kuin myös niin kuin NS-vapaa-ajallakin kiinnostelee, tai et pääsee tekemään sitä, mikä kiinnostaa. No toikin on kyllä totta. Että sitten se työ tavallaan ei ole jotenkin niin kuin tämän menetettyä aikaa, mistä vaan maksetaan korvaus, ja sitten on se toinen aika, millä sitten sitä käytetään, sitä, mitä on saatu korvaukseksi sitten menetetystä ajasta. Toikin on ihan totta kyllä. Joo, ehkä sitä ei tule just ajateltua itse siinä. Niin, se olisi kiva, että se koulunkäyntikin olisi sellaista, että se niin kuin, että läksyi tekisi sen takia, että haluaa tehdä, eikä sen takia, että se on pakko tehdä. Mm. Että sitten siinä on vaan niin kuin myös ehkä koulussa vaan motivoitu jotenkin väärin, että sanotaan vaan pakko. Se on totta, että ei tule ajateltua, kun se mun tunne varmaan lähtee siitä, että kaipaa semmoisen 100-prosenttisen vapauden tunteen. Nyt näkyy vihuja täällä. Niin sitten ei tule mietittyä, mutta onhan tässä omat etunsa, tai on tää kivaakin. Nokkas. Oi, pizza on nokis. Joo, hän seisoo paikalla. Menkää joku nostaa. Mä menen nostaa paraikaa. Ja sit taas se, mitä mä niin nimenomaan tykkään tässä. Lähestyy pizzaa. Joo, siellä joku hyppii. Tykkään tässä duunissa. Lopetti vaan. Joo. Tykkään tässä duunissa. Tykkäsin jo siis silloin, kun oli niin kuin Metropoliassa ja niin kuin elokuva-alan koulussa. Että mulla ei ollut ikinä sunnuntaina se vittumainen fiilis, että vittu kun alkaa viikkoa ja pakko mennä. Vaan päinvastoin välistä oli siistiä, että jes näkee taas niin kuin koulukaverit, on taas jotain siistiä koulussa. Mm. Se on niin paljon siistimpi fiilis kuin se, että ei ole läksyjä tulla. Mistä vitusta ne ampuu? Vittu kun ne ampuu. Mennään vähän tähän piiloon. Joo, mä oon samaa mieltä Turskan kanssa just, että tässä nykyisessä työssä on oppinut sen, että maanantai ei olekaan semmoinen, että vituttaa mennä tai joutuu mennä jonnekin, vaan niin, että pääsee jonkun mieleisen puuhan pariin, josta saa itsekin jotain. Yleensä. Juu, ei todellakaan voi kyllä valittaa, mutta siis ihan, tai että se ei ole noin jyrkkä. Ainakin itse on just silloin, kun tein ihan noita graffahommia, niin se oli tosi kivaa se duuni mun mielestä, mutta se ei sillain jäänyt päälle, että mä en voinutkaan suunnitella, mitä vaikkapa uutisia tulee ensi viikolla ja miten voisin niitä sitten kuvittaa. Aivan. Että varmaan niin kuin joku prosessi on käynnissä, mutta nyt kun koko ajan haluaa miettiä, miten niin kuin kaikki just mitä toi Ryskä sanoi pelivideoiden vaikka kannalta, niin mä katson niitä eri tavalla. Mutta eikä sekään siis ole välttämättä huono tapa, tai että en kyllä vaihtaisi, sanotaanko näin. Niin. Että nythän mä saan vähän niin kuin eri tavalla irti jopa, kun mä katson niitä sillä lailla analyyttisesti. Jos mä yritän rentoutua pelivideon parissa, niin se on yksi tapa katsoa niitä. Mutta se riski siinä on tosiaan tässäkin, jos tekee tavallaan, jos harrastuksesta tulee työ, niin sitten sit harrastuksesta ei enää nauti samalla, että se ei enää samalla lailla rentouttavaa tai sillä lailla, että siihen tulee sitten se työmoodi. Kyllä. Ja sitten se saattaa olla niin kuin kuormittavaa. Niin äijä ei ole nyt pelailu ihan sikaa paljon, tai sikaa paljon juuri ollenkaan välillä vapaa-ajalla. Täytyy myöntää, että en ole kyllä ollenkaan pelannut, paitsi silloin kun kuvataan. Ei joku granuuttia, mitä vittua? Onko se tän takana? Se on lähellä. Se on varmaan siellä korkealla. Kokeillaanhan tappaa nää. Kokeillaan. Otetaan. Tai sit mennään prisonille alas, mutta olisi se kivempi tappaa. Otetaan nää vaan. Joo, päällä. Kivempään. Eikko? Vittu, granu tuli. Fuck. Niin lähellä. Jätikö me kaikki? Jätkä tappo koko tiimi. No se olikin clutching bitch. Kyllä. Clutching. Hän clutchas. Clutch king. Bitch. Vittu nimensä veronen jätkä. Mä siis tiedän tyyppejä, joilla on vähän toi sama, mutta ne on niinku jo valmistautunut siihen, että ne ei ole niinku tavallaan halunnut sen takia ottaa just niitten niinku lempialasta sitä duunia. Et esimerkiksi jos ne tykkää piirtää, niin ne ei ryhdy kuvittajiksi, vaan ne vaikkapa opiskelee graafisiksi suunnittelijoiksi just ja ryhtyy sitten graafikoiksi tai joksikun muuksi tällaiseksi muulle visuaaliselle alalle. Että sitten tavallaan jää se oma harrastus, mutta sitten jää joku, joka sivua sitä, että niin kuin on sekä kiva olla töissä, että sitten pääsee vielä kotona siihen moodiin, että nyt voisi piirtää ihan huvikseen, eikä silleen, että piirsin koko päivän työkseni ja nyt pitäisi vielä aloittaa, niin ei ole kivaa. Että toi on yksi tapa ja mun mielestä aika hyvä. Tuleeko kellään mitään random juttua, työkokemusta mieleen, elämystä? Mulla tulee uskomaton elämys mieleen. Kerron. Mä olin varastohommissa 5 kesää putkeen, olin muuttanut Helsinkiin. Niin yhtenä kesänä mä tein muun muassa 31 päivää duunia silleen, että yksi keskiviikko oli vapaata siellä välissä. Ihan vitun laitonta. Muuten oli 31 päivää putkeen. No ei se ollut edes laitonta. Mä sain kaikki viikkolepokorvaukset ja muut siis silleen ihan lain mukaisesti, mutta oli se niinku, no en mä tiedä, ei se ollut edes henkisesti mitenkään rankkaa, just kun ne työt ei sit seurannut, mutta mä en tiedä miksi mä tein sen muuta kuin rahan kielto silmissä. Mulla ei ollut mitään varsinaista juttua, mitä varten olisin kerännyt rahaa. Ja ei kyllä nykyään pystyisi tekemään. Siis aivan. Niin tietää ihan heittämällä, että jos jotenkin menee yli sen normi duunimäärä 40 tuntia viikossa, niin tuntuu jo silleen, että nyt tarvii jonkun isomman nollauksen. Eli ihan vitu ison chicken dinneri. Tai ei palaudu tuosta viime viikosta. Keskelle tuli 2 tyyppiä. Ja tähän Ryskän lähelle tuli 1. Joo, ja lähemmäs sinne rantaa pizzan viereen. Joo, mun alakertaan. Joo, mulla on kanssa yksi random työkokemus. Mä olin siis
siis 15, 16 ja 17 vuotta. En muista koska, mutta se mä muistan, että skootterilla mä kuljin. Olin tämmöisen lounasravintolan kokki, jossa olin tehdä kepappia. Tiedättekö sitä niinku, sitä itse kissan lihaa. Kovaa. Mikä ei oikeasti ollut kissaa. Ai niin, sitä seosta siis, etkö vaan vuolla sitä. Niin, siis se koko seos. Semmoista niinku, että haettiin tukusta siihen niinku se jauhelihaa ja sitten sitä haettiin ihan sikana ja sitten siitä laitettiin se ihan muussikone ja se mausteet sekaan. Ja sitä okei, tossa on tyyppi. Tehtiin niinku leipiä, väännettiin niistä ja sitten niistä onks joku mun lähellä? Vittu nokkas meikät. Pizza. No ruho pääsee nostaa. Eihän tää. Se on tuossa sun merkkaamassa talossa. Vittu oli se mun lähellä. Pizza ja turska pitää käy yhtä. Passiivisesti. Oi, tuli kraanu suoraan naama eteen. Takaa. Mitä talosta? Ei vittu osunut päähän. Ei se varmaan rekisteröity. Okei, täällä on vittu plussattu joo. Mm-hmm. Hyvä pizza. Oho, siellä oli kaveri. Parvekkeella vastasi. Niin, sitten niistä piti vääntää niistä vitun jauhelijasta niinku neljä leipää päällekkäin tyylisesti ja sitten laitettiin siihen tankoon ja muovia ympärille kelmua ja pakkaseen ja sitten se nostetaan siihen koneelle ja sitten aletaan vetää kissan lihaa zyn koneella. Ja. Mut se ei hirveän hyvä, mutta se punainen kastikehan on hyvä, jos sen osasi tehdä oikein, sen marinaida kastike. Punainen kastike ja jogurtti molemmat, Iskender-herkkuna. Se punainen kastike, joka tulee sun kebabiin, pyysit se mietoa keskivahvaa tai vahvaa. Aina tulee samaa kastikin, ainakin siinä pizzeriassa, missä meikä olitettiin. Aivan. Mutta se tuntuu vahvemmalta, kun kuvittelee sen. Kyllä. Mulla tuli mieleen, että me voitaisiin perustaa pizzeria, koska siis ryskä voisi vähän juusto päälle. Ja äijä voisi tehdä ne kebabit ja pizza voi olla tarjolla siellä sitten tiskillä. Ja äijä voi leikata pizzan 8 palaa ja pyytää siitä euron lisäämäksi. Kyllä, koko ruhon ja sitten syödä sen. Tahdon syödä pizzan pirsittä. Mitä? Meikätkin opetettiin muuten tekee kebabia siinä paikassa. Eli otat jääkaapista sen rasian, missä lukee kebab tai jonkun niistä mikroon 1,5 minuuttia ja yrität yskästä silloin, kun kuuluu se mikron blim, niin asiakas ei arvaa mitään. Se oli sen tyyli tää kebabia. Nää turska ylös tässä ala-ala tyyppejä. Mulla on pysy. Okei, no ei sit mitään ammun. Hyvä. Oho. Ja mä käytän sitä. Ruo. Juu, hän tekee työtä keskittyä. Kunnon työläinen, saatana. Työmyyrä. Rotta, sano. Tulkaa piiloon. Ahistais joku flussata. Täällä. Ei. Siellä keskellä pihaa, mihinkä mä nokkasin. Juoksi mun perään. Tuli flussaa. Okei. Olipa se ilkevä. Ei helvetti. Ja mua ammuttiin tuolta pestistä. Voi vitun ilkimys. Kato, meikä sai 2 tappoa. Mutta tavallaan se on jännä, että kyllä siinä sitten taas sinne ravintoladuunissa oli ehkä sillä, kun siinä on tietty syy tehdä, että jengi tulee syömään, niin siinä on oma itseisarvonsa kyllä siinä työssä ihan eri lailla. Sitten kun siinä romurauta, tai varsinkaan niin kuin siinä vitun puhelinmyynnissä, kun myydään ihan paskaa, siis kusetetaan ihmisiä. Jep. Se on ihan hyvä, jos tuntuu mieleiseltä duunia. Niin. Ja ylipäänsä siis, jos on duunia, niin se on kiva, että tässä nyt kun on puhuttu, että ei ihan fiilistele kaikkia vanhoja kokemuksia, niin on siinä tietty arvonsa, että on ylipäänsä töitä, etenkin jos siis ei ole töitä, joutuu olemaan työtön, niin ei se ole pelkkää rahan kiiltoa, vaan ihan sen verran täytyy olla töitä, että saa rahoja, jotta selviytyy. Joo, ja joskus se on ihan arvokasta se, että on niinku rutiineja päivässä, vaikka se voisi vituttaa. Niin se tavallaan, sit ei välttämättä ymmärrä. Kyllä, totta muuten, ihan henkilökohtaisella tasollakin, kyllä. Joo, sama, että sit ei välttämättä ymmärrä, niin kun sit ne rutiinit lähtee, että sit saattaa niinku äkkiä ajautua johonkin ihan hukkaan. Jep. Mistä on muuten ihan hyvä se Dogstop-sarja nyt, se mikä vitun Lockedin, niin siinä kyllä näkee jengillä, ei ole töitä eikä opiskelupaikkoja, niin kun ei rutiini. Elämässä, niin sit se on äkkiä kyllä menee. Täällä on se yksi äijä, saakeli. Missä se on? Where are you? Lopetan se yksi äijä. Ei olla ikinä hävitty yhdellä äijällä. Okei. Okay. Roll the Klutskin klippi. Täällä löytyy se vaikka. Oli aidan takana, noniin. Voi saatana. Loppukudit, lataa ton takana. Nes. Noniin. Vittu, meikä kattoo, että se ampuu meikät vielä. No, tää jäi kivasti tämmönen sininen verho tää. Juu. M4:n perää. Jätän tähän. Miksi sä viet sen alueen ulkopuolelle se perä? Onks mä ulkopuolella? Vittu mä oon sisäpuolella. Ai jumalauta. Hei, miks tässä ei maailma sanoa nuoli, että ulos ja sisään? Hei. Hän nörnyyttä. Älä. Siis se näytti olevan kupera toiseen suuntaan, paska päälle. Kupera toiseen suuntaan eli kovera. Pitkä geometri. Esko kovera, sehän on se Ismon näyttöni. Kovero, sano. Pitkä geometria. Kyllä, pitkä geometria. Ammut sä mun kypärän? Sä ammut mun päähän. Vitu. No vittu, sä haukuit. En haukkunut. Tuomitsin vaan. Venatkaa ihan sekka, mä tapaan. Ja ryskään taas alueen ulkopuolella vai? Joo, mutta mä tapoin äijä. Ja nyt mä tapaan lisää, voit katsoa. Mä katon, siellä vasemmalla aikas vilisti.
Ei varmaan ihan noin pitkä matka, noin liikaa eteen. Oi vittu, tulkaa nyt nostamaan. Mitä tapahtui? Ruho juokse. Voisi juosta nopeammin, jos olisi boostia jäljellä, mitä olisi ottanut, mutta piti käyttää ne jo aika ajoissa, kun joku ampui mua päähän. Vittu, tuun nopee. Koko ajan mä tuun suorinta reittiä. Ehtiikö tämä? Ehtii. En minä tiedä. Ehtii. Ryömi tännepäisenkin liero. Ehtii, niin on ryömi. Feis, vittu. Ryömi. No minä möyrin, pinnistä. Sinä et ryömi. Ei, et pinnistänyt. Pinnistän sun naamalle kohta semmoista. Ei vittu pizza nyt. Sä oot viimeinen toivo. Eiks Ruhokin ole elossa vielä? No, Ruho ei tuu selviämään. Häh? Ota kuva, kun mä en selvi. Kato, Ruho ehti. Totta kai. Droppi tuli lähellä Ruhoa. Kato, niin tuleekin meikälle. Tosta vittu. Nyt ampuu läheltä toi Raunio. Joo. Uii. Älä tuu tänne. En todellakaan. Aa, nyt ampuu oikealta. Ei, miksi? Se oli aviikka jolla. No vittu, mitäs tästä opii? Työ on aika iso osa elämää, että kannattaa pyrkiä siihen. Että se olisi jotenkin niinku sellaista mahdollisimman miellyttävää ja kiinnostavaa, mutta et myös, että ne ekat työpaikat harvemmin on niitä kiinnostavimpia ja miellyttävimpiä. Että et ne kuuluu elämään ehkä kas sit semmonen, että aina ei voi voittaa. Kyllä, ja on se hyvä, että esim. Itse on käynyt niissäkin duuneissa, saanut sit jotakin työkokemusta ja rahaa. Ettei tarvi inuta vaikka porukoita tai muuta. Kaikki ei saa sitä työtä, vaikka haluaisi. Sieltä voi saada sekä kokemusta että rahaa että rutiinia ja ylipäänsä, jos haluat, niin se on ihan perseestä, että sä et saa sitä. Niin ihan itse on kiitollinen tästä, että mulla on duuni ja tiedoksi näille meet töihin huutelijoille, niin se ei ole mikään automaatio tästä työtä vaan saa, joten toivottavasti jengi saisi töitä, jotka haluavat. Joku tykkää tehdä niin, että tekee jotain työtä, mikä ei ole välttämättä niin mukavaa, mutta saa sen rahan, millä voisi rahoittaa sitä vapaa-aikaansa ja tavallaan elää sitä vapaa-aikaa, mutta itse ehkä kannustaisin hankin sen työn, mikä on niin mielekästä, että se ei vituta herätä, tai että sunnuntai-iltaisin ei vituta, niin se elämä on kyllä sitten paljon mukavampaa ehkä kokonaisuutena silloin. Ehkä. En minä tiedä. Me tiedämme kaiken. Hän tietää.